Tuuhosen käärit näin, niin sulla on ainakin kellomatkas aina. Ei, mutta ostaa sen tallentava. Tallentava videon niinkö? Boxin. Tallentava. Mikä se semmoinen? Mitäkö se vei tuo nykyajan tekniikka ole vähän liikaa? No älä saa meidän satelliittia. Veijo soittaa kotiin. Pyytää apua. Niin joo. Koivumassa ei kuule, kun vasta tuuli. Veijo phones home. Parhain puoli on aina ollut tuo musiikka. Ei se helvettiästi kanna koskaan tuo. Ei se parhaan puoli... Musiikaalisuus. Maanantai-aamuna aina niin pääsis tuohon Lordinkin, mutta ei tarvitse naamaria olla. Niin. Se istut sen parhaimman puolis päällä. Naamari ei tarvitse ollenkaan, kun sen kun menee vaan, niin rumpali olisi aina varaa. Ja yksi vettää 130 tupakkaa tuossa. 132. Niin. Naula arkkuu. Mitä pikemmin sen parempi saada. Nyt tuli se.